Kuvaksi? Joo, eli kohta mennään. Pinnan alla. Kato kameraa tänne ja sano mitä oli tilanne. Aika hemmetti siistiä tuo. Pääsin uimaan tossa ja oppi veneen sitten. Mä menin ton koko jäälaidan toiselle puolelle sillä väärinpäin tossa. Että... Miten tuntuu veden siellä jään alla? Jään on tosi hienot. Välistä meni silloin, että oli ihan pihalla, että missä päin oli. Mutta sitten oli paikallaan vaan ja hengitteli. Ja pohjaan kun meni, niin sitten ties ainakin, että miten päin on. Se oli helppo. Mut näit sä miten köysi kulki, et sen köysi, näit sä mihin se meni se köysi? Näin. Joo. Et sä aina tiedät, että siellä päin on niinku ranta tai ei reikä. siinä pari kertaa sillä säikähti, että miten päin tässä on ja mihin päin pitää mennä, mutta sitten kun vaan oli paikallaan, niin ei tullut mitään. Onko hyvä tunne? Hemmetin hyvä. Pitää vielä oppia hallittelemaan tää räpylöitä aika paljon. No, mutta ihan ekakertalaista. Joo. Joo, nosta ylös vaan se jalka sieltä. Kova ponnistus vaan. No niin, tänne vaan. Oi, on huippu.